Mut herätti, mä katsoin sitten Tuomas Malisen viimeisimmän haastattelun. Onko se nyt se loppujen lopuksi ihan viimeisin? Mutta se, missä hän oli siinä Heikellä. Joo. Niin. Se palautti niin paljon muistoja mulle niistä ajoista, missä niitä, näitä asioita on ikään kuin pedattu. Ja rupesin miettimään, että miten kauas pitää historiaa mennä taaksepäin, että niin kuin alkaa ymmärtää, mistä tässä on niin kuin kysymys. Mehän käsiteltiin itse asiassa Sumeri-jaksossa, että jos menee ihan alkujen alueelle, niin pitää mennä 4600 vuotta taaksepäin. Mm. Mutta mä en nyt ajatellut mennä niin pitkään. Siis on niin kuin kolme semmoista jaksoa maailman historiassa, jotka, ja mä eletään sitä kolmatta jaksoa. Ehkä kolmas kerta toden sanoa, että ehkä siinä on niin kuin se juju, mutta se oli se uurijakso 4600 vuotta sitten. Sitten on Venetsian jakso keskiajalla, mitä kutsuttiin Venetsian vampyyreiksi. Ja nyt menetään... Mikä tämä Venetsian vampyyri? Se on... Venetsia johti koko maailmaa siis kulisesta, mutta siis ihan siis ennen tullen. Siis oli, sinne vedettiin kultaa ja joo, muuta. Joo, vedettiin ja kultaa. Ja sitten tuli se nimi. Joo. Ja sitten ne aiheutti loppujen lopuksi, niin kun, ne aiheutti kaikki uskonsodat esimerkiksi, niin manipuloineet. Ja totta, niin aiheutti maailman suurimman pörssiromahduksen, joka tuhos, siis aiheutti, siis jäljet oli siis valtava nälänhätä ja ihmiskunta. Ruutto tuli siihen, ne osittain vaikutti siihenkin. No, mutta siis jos tulee nälänhätä, niin sehän nyt jo joo, sinänsä se, niin kyllä, kyllä. Totta kai rutolle ja kaikille. Joo, mut se, että voi olla, että siinä oli enemmänkin tarkoitusta. Niin, että se oli, joo, koska ne teki, se ei ollut vain sattumus. Ei välttämättä ollut vaan. Et se on siis, mutta se on niin mielenkiintoinen, koska ne sotki kaikki, siis sotkeutui joka paikkaan. Siis onko tästä uskontoa tietää jaksoa? En mä tiedä, ainakin mä kirjoitan kirjan niin kuin tästä koko sieltä uurista lähtien. Niin kuin. Mut joka tapauksessa, niin jos ei mennä niin pitkälle, niin me puhutaan niin kuin tästä kolmannesta jaksosta. Mä kutsun sitä Lontoon lohikäärmeeksi. Että jos on Venetsian vampyyrit, niin on Lontoon lohikärme. Ja se lohikärme on aika hyvä, koska ne Lontoon sitin patsaat siellä ympärillä, niin on ihan konkreettisia, konkreettisia symboleja sille vallalle. Ja tämä, niin kun puhutaan Euroopan elvytyspaketista, niin se lähtee siitä ensimmäisestä niin kun tämän aikakauden, siis ei ole ensimmäinen keskuspankki, mutta se ensimmäinen keskuspankki, joka perustettiin tätä varten. Ja se on tietysti Englannin keskuspankki. Ja se alkoi, siis nämä Venetsian vampyyrit, ne siirtyi 1400-luvun vaihteen suurin piirtein Hollantiin. Se on muuten jännän seuraa koko ajan niin suoalueita uurissa. Niin, se on muuten jännä, että Venetsiassa, Hollannissa. Ja jopa Lontoon Cityn ympärillä. Lontoon Cityn vieressä oli suo ja sitten Thamesin sen mutkan kohdalla toisen puolen, joka on iso suoalue. Se, en mä tiedä, mitä se symboloi, mutta puhutaan suon kuivaamisesta, mikä on tämä moderni. Niin Washingtonissa ei ole suota ollut koskaan. Et se on jännä, että ehkä se suon kuivaus kohdistuukin siihen Lontooseen. Mutta se alkoi sillä, siis ne venetsialaiset aloitti jo 1500-luvulla Englannin ikään kuin valtaamisen. Mutta se 1688 tapahtui vallankumous, jolloin Hollannista tuli kuningas ja valta vaihtui stewardit, mikä se nyt suomeksi onkaan, niin lähti maanpakoon Ranskaan ja sitten astui uusi valta. Ja 1688 vallankumous, 1694 perustettiin Englannin keskuspankki. Ja se myytiin sillä ajatuksella, että se, ja mikä ihan totta, se mahdollistaa niin kuin sotimisen ilman, että tarvitsee verottaa kanssa. Painetaan rahaa vaan. Mutta sitten se on aina inflaatio, mitä kansa ei välttämättä tajua. Se loppujen lopuksi vie sulta kuitenkin ne rahat. Mutta ne ei vie ikinä sitä varakkaalta, jotka sijoittaa sen kiinteiseen omaisuuteen tai jalometalleihin, mihin tahansa. Mutta tavallinen kansa, joka elää niin sillä palkkatuloilla tai silloin niin kuin
se raha käteisenä, niin kuin ennen vanhaa oli, nämä menettää se omaisuutensa. Ja tämä on se formula, niin kuin mikä on keskuspankissa niin kuin pahasti pienessä. Ja jotta tätä tavallaan niin kuin ymmärtää, niin sitten kun katsoo niitä lukuja, mitä tapahtui, siis Englanti velkaantui saman tien. 1700-luvulla Ranska velkaantui. Sitten tuli Ranskan vallankumous. Ja sitten tapahtui semmoinen jännä ilmiö kuin Napoleon, joka sotki koko pelin. Napoleon otti tehtäväkseen maksaa Ranskan velat. Hän kirjoitti lain, joka kielsi ottamasta velkaa ulkomailta. Ja sehän oli siis ihan kauhea katastrofi. En tiedä, että mä muistan nimiä nyt, mutta ne pankkiirit, niin kuin Englannissa tiedetään, jotka oli niin kuin suoraan sotkeutu siihen. Sitten käynnistettiin sota. Tämä saatiin aikaan sota. Ja oli ihan varma, että no niin, nyt se on pakko lainaa rahaa, että pystyy sotimaan, koska se on se varan kaava. Mutta Napoleon oli paljon fiksumpi. Se myi Louisianan Jenkeissä 6 miljoonalla punnalla. Mm-hmm. Aatelkaa, 60 puolta. Nyt se kuulostaa, mutta se rahan arvo oli jotain muuta sillä. Niin. Ja rahoitti sillä armeijansa. Ja sitten niin vaan, niin kuin yleensä käy, niin sä hukut omaa miekkaa, se laini liikaa. Sitten Napoleon karkotettiin, mutta ei tapettu. Mutta sehän palasi takaisin. Niin mielenkiintoista on se, että kun hän palasi takaisin, niin kukaan ei yrittänyt estää. Mm. Hän oli 600 miestä. Hän otti Ranska uudestaan haltuun. Ja sitten alkoi vasta niin kunnon sotiminen. Sitten hänen piti vielä lainaa rahaa. Ja silloin astui Rothschildit kuvioihin. Ja Rothschildit rahoitti, niin kuin aina rahoittaa, sodan molempia osapuolia. Mm. Se on hyvistys. Ja mä en tiedä, tämä on jo aika tunnettu tarina, että miten niin Rothschild itse asiassa rahasti sillä Napoleon sodin. Tietysti sitä tarinaa. En ja tämä on se. Toisaalta täytyy nostaa hattua, toisaalta siis ihan hirveä juttu. Nathan Rothschild, joka oli Rothschildin suvun Lontoon pankkiiri. Nehän sijoitti siis Rothschildin suku kaikkiin suuriin kaupunkeihin. Siis Pariisissa oli, Frankfurtissa ja sitten oli Viinissä, sitten oli Italiassa. Mikäs kaupunki se oli? Sienasta, jossa oli. Eli ne sijoitti valmiiksi jokaiseen suureen kaupunkiin niin kuin oman miehensä. Mutta se Nathan Rothschild oli se, josta nyt tulee tämä meidän aikojen niin kuin, ikään kuin tämmöinen mallinrakentaja. Et kun oli, loppujen lopuksi oli Waterloon taistelu, niin Rothschildilla oli Englannin velkakirjoja valtavat määrät. Ja sitten hän rupesi myymään niitä pikkuhiljaa. Ja kaikki tiesi, että ne inhos, kaikki vihas Rothschildia, kun se oli juutalainen. Mutta silti ne tiesi, että se on niin kuin tosi peluri. Ja ne seurasi sitä. Ja yksi, mikä oleellinen, on tiedustelu. Ja viestin, siis nimenomaan niin kuin viestin välitys. Ja hänellä oli maailman parhaat ratsumiehet. Eli nopein lähetti järjestelmä. Sitten hän oli myöskin varautunut siihen, että se viesti tulee sieltä Waterloon taistelusta, että se oli valmis, kaikki reitit ja laivat, kaikki oli niin kuin valmiina. Milloin Waterloo oli? 1805. Suunnilleen siis. Joo, siis jotain semmoista. 1805. Alkupuolista. Joo, mutta suurin piirtein 1850. Joo. Tämä on paha moka. Kun mä en muista tätä, mutta puhutaan suurin piirtein tästä. Joo, kun mä en vähän sen itselläni. Niin, mitä teki Rothschild, kun Wellington voitti? Hän sai viestin niin kuin paperilla, tai puiskattiin korvaa, mitä oli tapahtunut. Hän tarvitsi mitään muuta kuin kumpi voitti. Ja saman tien Rothschild esitti niin kuin tyrmistynyttä, tai semmoista, niin kuin, koska hänellä oli paljon niitä velkakirjoja. Hän rupesi dumppaamaan niitä saman tien Englannin velkakirjoja. Ja sitten syntyi hirveä paniikki, kaikki rupesi myymään. Ja arvo rovahti,
Ja sitten kun se arvo oli pohjassa ennen kuin viesti oli tullut, sitten lopesti tulos, niin hän rupesi Mulvainen kautta ostaa takaisin. Hmm. Ja osti kaikki takaisin pilkkahintaan ja kaikkien muidenkin paperit. Ja sitten tuli viesti, että Englanti olikin voittanut ja arvo nousi pilviin. Ja sillä hän teki merkittävimmän, hän teki sillä siis valtavan omaisuuden kerralla. Ja siitä alkoi sitten se pankkivalta ja koko 1800-luvun, se oli muuten ennen kuin 1815, oli ennen, koska 1814 oli semmoinen iso konferenssi, missä sitten Rothschild yritti luoda tämmöistä, luoda ikään kuin EU:n esiastetta. Mm. Ja silloin asti kuvaan sitten taas Romanovit, jotka vastusti sitä. Ja Romanovit loi sitten taas niin kuin kristillisen yhteisön tavallaan. Että sulla oli niin kuin katoliset Saksa ja Itävalta, Unkari. Siis Itävalta-Unkari oli valtakunta. Ja sitten oli niin kuin Venäjällä oli ortodoksit. Niin ne loi sen ikään kuin vastavoimaksi. Ja siitä syntyi sitten Romanovien ja Rothschildien välinen vihasuhde, joka sitten päättyi loppujen lopuksi siihen, että syntyi Venäjän vallankumous. Venäjän vallankumous siis Rothschildien masinoima? Se on siis, ei välttämättä just pelkästään sen, mutta se on se pankkivalta, joka on sieltä. Rothschildin oli se ikään kuin johtava voima siinä. Nehän katosi sitten loppujen lopuksi näkyvistä. Koska koko 1800-luvun oli ihan selvä, että Rothschildin myi velkakirjoja. Siis lainotti kaikkia. Ja jokainen Euroopan valtio niin kuin moninkertaisesti velkaisi 1800-luvun. Se oli todella niin kuin raju velkaantumista. Ja sit jossain vaiheessa ruvettiin tajumaan sen. Sen jälkeen niin kuin Rothschild joutui ikään kuin siirtyi bulvaarien käyttöön. Eli siis hän niin kuin, ne alkoi, se valta siirtyi ikään kuin näkyvästi jollekin muualle. Siis onko niin kuin, siis katolisen kirkon jakautumisessa roomalaiskatoliseen ja ortodoksiin, onko siinä kyse rahasta? Se on Venetsian aikaa. Siis Venetsian itse asiassa tuhosi. Ortodoksit halusi tavallaan niin kuin säilyttää jonkinlaisen hengellisen sisällön siihen. Ja sitten se länsipuoli meni johonkin pankkimeininkeihin. Joo, vai? Siis kärjistään ehkä näin. Kärjistään näin, koska Venetsia oli suorassa yhteydessä Roomaan. Siis Rooman kirkko oli niin kuin, ja se miten niin kuin Byzantin tein. Eli siis ortodoksit olisi niin vähemmän korruptoituneita kuin. Joo, mutta tietysti miten idän kirkko tuhotti. Sekin on aika mielenkiintoinen juttu. Me hypitään nyt vähän historiasta. Ei, mutta mielenkiintoista. Tuli vaan mielenkiintoista. Siis kaikkia puhutaan aina, että temppeliritarit oli niin kuin ne Euroopan pankkiirit. Bruset. Joo, se oli, mutta se Bruset tuli vasta sen jälkeen, kun ne pakeni Skotlantiin. Mutta ne toimi pankkiireina, ja siis niin kuin, tavallaan niin kuin pankkijärjestelmänä, mutta ei ne suinkaan ollut Euroopan suuri pankki. Koska kun temppeliritarit rupesi tekemään ristiretkiä, niin se edellytyksenä oli se, että niillä oli käytössä laivasto. Ja se laivasto oli venetsialaisella. Venetsialaiset teki, ja no, mä en muista niitä nuoret, ihan käsittämättömät määrät rahaa sillä temppeliritarit pääsi niin kuin ylittämään. Ja ne myöskin valvoi sitä liikennettä, että ne tiesi tasan tarkkaan, mitä siellä tuotiin. Että jos liiton arkki oikeasti löytyi, niin venetsialaiset tiesi sen. Ja luultavasti ne otti sen haltuun. Mutta se, mikä liittyy Byzanttiin, on se, että mä muistan, kuinka monessa ristiretki se on, niin venetsialaiset harhautti ja veikin temppeliritarit Konstantinopoliin ja ne ryösti. Tuhos. Ja silloin niin se on kaksi motiivia. Silloin oli ensinnäkin Rooman kirkon asema, mutta sitten myöskin niin Venetsian itsensä asema, niin kuin muita kilpailevia kaupunkeja vastaan. Ja se oli se, mikä niin kuin ankkuroisi Venetsian niin kuin lopullisen vallan. Ja se on aika raju tarina kyllä. Mutta jos palaan takaisin sitten niin kuin tähän valtaan, niin on yksi ainut maa, missä velat ei kasvanut. Itse asiassa ne nollaantui. Se on Yhdysvallat. Ja se tarina on mun mielestä älyttömän kuvaava siitä, että miten
mitä tänäkin päivänä tapahtuu. Että Yhdysvaltain niin kuin ensimmäinen keskuspankki perustettiin 1781, mikä on yllättävän aika, siis se on ennen konfederaatio. Niin välittömästi kun se keskuspankki perustettiin, niin inflaatio räjähti pilviin ja se lopetettiin. Mutta sitten käynnistettiin heti uusi. Se oli Pohjois-Amerikan keskuspankki, sitten tuli Amerikan keskuspankki seuraava nimeltään. Mm. Ihan sama. Se oli itse asiassa kopio sitten Englannin keskuspankista. Ja silloin jo tiedettiin, että Rothschildit oli siellä taustalla. Ne puhuivat ihan suoraan niin kuin nimellä. Ja jälleen kerran, kun se toinen keskuspankki perustettiin, se on samat tyypit, jotka kaikki ihan selkeästi niin kuin agentteja. Samat tyypit taustalla, jotka kongressissa ja senaatissa puhuivat niin kuin ympäri kaikki niin, että käynnistettiin. Ja toisella kerran ihan sama räjähti niin kuin inflaatiopilviin. Ja sitten alkoi hirveä taistelu, että eihän tämmöinen voi. Ja niillä annettiin aina 10 vuotta muistaakseni niin kuin toimiaikaa. Ja sit väitettiin, että tämä ei enää jatku tämä peli. Niin päätettiin, että se loppuu. Mutta mitä sitten tapahtui? Sitten tapahtui se vanha, ikivanha Rothschildien kaava, että syttyi sota. 1812 sota, joka on siis kaikkein järjettömin, kaiken kaikkiaan, että Yhdysvallat julistaa sodan Englannille. Sen takia, että Englanti oli ottanut yhdysvaltalaisia merimiehiä väkisin omaa laivastonsa sodassa Napoleonin vastaan. Samaan aikaan Ranska oli tehnyt ihan saman. Ne oli ottanut yhdysvaltalaisia sotilaita, mutta se ei vaikuttanut siihen, vaan nyt haluttiin sota. Mutta ketkä sen sitä halusi, niin ei suinkaan noin New Englandista nämä laivastomiehet. Ei New England halunnut sotaa missään nimessä. Mutta ne oli nämä osavaltiot, joissa oli tämmöinen, kutsuttiin Wildcat-pankeiksi, niin kuin semmoiset spekuloivat pankit, niin ne osavaltiot halusi sitä sotaa. Ja sitten julistettiin sota. Ja se tarkoitti sitä, että Englanti toi Kanadaan, olisi nyt 11 000 sotilasta, ja sitten ne soti siellä suurten järvien alueella. Ja ne tarvittiin pirusti rahaa, niin piti sitten kuitenkin se keskuspankki perustaa, koska ei voinut verottaakaan. Ja sitten alkoi sama peli. Ja taas inflaatio nousi ihan järjettömään, ja ihmiset menettiin rahansa. Mutta nyt se, niin kun se oli voimassa se keskuspankkisysteemi, niin kun, oliko se vuoteen 1836 asti. Ja sitten tuli semmoinen presidentti, kun se on tosi mielenkiintoinen tapaus. Trump. Andrew Jackson. Joo. Niin hän oli, nyt on hauska jälleen kerran se, että hän oli perustamassa puoluetta, joka on demokraattipuolue tai demokraattinen puolue. Eli siinä on mitään tekemistä niin kuin demokraattisilla ja republikaaneilla sinänsä. Ne roolit on vaihdellut. Ja Jackson oli siis äärimmäisen tunnettu siitä, että hän vastusti sitä keskuspankkia. Mutta sitten se keskuspankin pääjohtajaksi valittiin semmoinen kaveri kuin Jacob Biddle, joka jälleen kerran puhuu eurooppalaisista pankkiireista. Itse asiassa muuten mielenkiintoinen termi. Käytetty ja edelleenkin käytetään semmoista termiä kuin creature. Aika jännä niin kuin sit tältä symbolista, mikä se on olio, olento. Ne puhuu eurooppalaisista pankkiireista, tai creature on se kokonaisuus. Et onko se lohikärme siellä Lontoossa, mutta joka tapauksessa suolohikäärme. Niin. Mutta mitä Andrew tai tämä Biddle teki? Siis hän oli siis äärimmäisen varakas kauppias, josta tuli pankin pääjohtaja. Hän oli äärimmäisen älykäs, 13-vuotiaan valmistui yliopistosta. Siis todella arrogantti ja siis voisi sanoa niin kuin nykypäivänä sosiopaatti tai joku vastaava. Niin hän oli siis kaikessa fiksuudessaan, niin hän päätti toimia ennakolta. Hän rupesi jo vuonna 1828 niin kuin järjestämään niin, että sitä pankin
toimiaikaa niin kuin jatketaan, ennen kuin tämä Jackson pääsee presidentiksi. Ja siitä tuli valtava taistelu, ja Jackson vetosi koko ajan kansaan. Hän niin kuin onnistui vaaleissa pääsemään niin kuin valtaan, ja sitten hän rupesi vastustamaan sitä keskuspankin jatkamista, mutta sitten taas tämä Biddle, eli ne rahapiirit siellä takana, lahjo kongressin ja senaatin jäseniä. Ja se on tämä vanha kaava, että jos sä menestyt politiikassa, sä menestyt bisneksessä. Eli ihan niin kuin nytkin, mihin päätyy meidän pääministerit, voi katsoa, että onko se investointipankki vai joku muu mukava virka. Koska ne on niin hyviä siinä taloudessa. Ne on niin hyviä, niin. Niin, siis tämä sama kaava jo silloin toimi. Ja sen takia niin kun se presidentti oli yksin senaattia ja kongressia vastaan keskuspankin niin kun tästä. Ja tämä kävi esimerkki sille, että hän, vaikka se keskuspankki oli olemassa, niin Jackson päätti, että kaikki Yhdysvaltain velat maksetaan pois. Ja kaikki rahoitus niin kuin järjestetään paikallispankkien kautta. Siis, ja niin siinä kävi, että Yhdysvaltain velka putosi nollaan. Ja no mitä tekee Biddle? Niin hän, koska on keskuspankki, sillä on taas valta niihin paikallispankkeihin, niin kiristi finanssipolitiikkaa niin, että raha loppui yhteiskunnasta. Tuli hirveät hirveä lama, ihmiset menetti bisneksensä ja omaisuutensa. No totta kai presidentin niin kuin suosio romahti, vaikka ei hän ollut siihen syypää. Se oli keskuspankki, joka siihen syypää, mutta koska hän oli aiheuttanut sen sodan, niin sitten häntä syytettiin. Ja mitä tekee senaatti? Ja nyt tämä on mielenkiintoinen niin kuin nykypäivä ajattelu. Niin senaatti asetti presidentin sensuuriin. Voitaisiin kuvitella. Voidaan. Joo. Ja sitten hän sauhusi, niin kuin Trump sauhusi, niin hän sauhusi ja valkoisessa talossa, että kutsui tämän käärmeen pesäksi, että hän ei jätä tätä asiaa tähän. Mutta Andrew Jackson ei voinut tehdä mitään, koska hän oli sensuurissa, hän ei voinut vedota kansaakaan. Mutta mitä tapahtui, niin tämä Biddle, tämä fiksu psykopaatti, niin hän egonsa oli niin suuri, että hän alkoi kehuskelemaan sillä, mitä hän oli tehnyt. Jolloin yhtäkkiä hän käänsikin kansan itseään vastaan. Ja sitten ne poliitikotkin rupesi jo pänniin sen. Nekin uskalsi sitten. Niin. Ja sitten niin tämä Andrew Jackson vetosi kansaan ja sai kansan puolelleen. Ja loppujen lopuksi niin sitä ei koskaan uusittu, sitä keskuspankkilupaa. Ja loppujen lopuksi se Biddle joutui vielä sitten niin kuin vankilaan kaikesta keinottelusta. Mutta se sinänsä niinku tämähän nyt tämä sumerijaksossa puhuttiin tämmöisestä niinku tämä maailma inanna maailmanjärjestö. Hän oli just se tyyppi, joka taistelee sitä pankkivaltaa vastaan, mutta sitten se nousee päähän. Ja hän niinku tavallaan otti niinku liian omavaltaisen. Hän ei luonut suinkaan demokratiaa, vaan hän loi semmoisen, niin kuin, ei varsinaista diktatuuria, mutta ei suinkaan mitään niin kuin, puhtaasti niin kuin,
mitä mä sanoisin, puhtaasti niin kuin demokratiasta systeemiä, mutta sittenhän niin kuin seurasi se, että eihän se sota ollut ohi, vaan se, seuraavaksi tuli sisällissota vähän myöhemmin. Ja sisällissota on semmoinen, mikä mielikuva teillä on, minkä takia Yhdysvaltain sisällissota syntyy? No, perinteisesti etelä vastaan puhuu. Niin, mutta miksi? No siis sittenhän nyt on niin kuin narratiivi, että orjien vapauttamiseksi oli joo, yksi. Joo, mutta se on se, mitä koulussa opetettiin, se on se virallinen narratiivi. Mm-hmm. Mutta todellisuudessa, mikä siinä oli syynä, oli se, että Pohjoisvaltiot, että siellä oli teollisuus, ja etelävaltioissa oli sitten niin kuin puuvilja. Ja siis orjien vapauttamista ajoivat republikaanit, ei demokraatit. Joo, kyllä. Mm. Mutta esimerkiksi niin Abraham Lincoln, niin hän monessa puheessa niin kuin sanoi, että jos hän saa valita orjuuden ja yhtenäisyyden välillä, hän valitsee aina yhtenäisyyden. Se liittyy monessa, vaikka orjuus ei ollut oikeasti se syy. Että eihän myöskään puolustanut orjuutta, mutta eihän vastustanutkaan sitä. Ja nyt se tilanne oli semmoinen, että kun sulla oli niin kuin pohjoisvaltiot, oli teollisuusvaltioita, ja ne valmisti vaatteita, ja etelävaltiot oli valmista raaka-ainetta. Ja kuinka se ollakaan, Rothschild oli tekstiiliteollisuusmies, eli se oli se ensimmäinen yhteys Yhdysvaltoihin, johon ne osti etelävaltioiden puuvillat. Mutta Euroopassa pystyttiin tekemään, tai Englannissa pystyttiin tekemään vaatteita huomattavasti halvemmalla. Ja Pohjoisvaltiot ei pärjännyt siinä kilpailussa, niin sitten asetettiin tulli. Tulli johti siihen, että Pohjoisvaltiot sai sen vallan ikään kuin, ja etelävaltiot taas niin kuin menetti tulojaan, koska sitten sen jälkeen eurooppalaiset kieltäytyi ostamasta etelävaltioiden puuvillaa, ostona niihin tulleihin, ja sitten alkoi sitten syntyä sota. Mutta syy, minkä takia jouduttiin ikään kuin tämä orjakielto asettaa, on se, että Pohjoisvaltion ihmiset ei olisi lähtenyt sotimaan, jos ei ole moraalista syytä, ei vain sen bisneksen takia kukaan lähtenyt. Mutta kun sitten tuli orjakysymys, niin siitä saatiin semmoinen tunteellinen asia, mikä ihan siis sinänsä perusteltu, mutta se ei ole se, kuitenkaan se todellinen syy. Niin sillä saatiin ihmiset niin kuin sotimaan, ja etelävaltiossa taas se orja oli niiden iso investointi. Siis nythän se tuntui julmalta, mutta ne oli laittanut koko omaisuutensa kiinni. Ja jos orjat, se on ihan sama kuin kun niitä oltaisiin viety koneet. No siis sehän oli nimenomaan, niin. Se oli se koneistus, oli joo. Nämä orjat. Et se olisi vaatinut, toivon, että se olisi vaatinut. Modernit ihmiset pystyy ajattelemaan, niin. Että se aika on ollut erilainen on, silloin. Niin. Ja siis mä mietin just äsken sitä että miten suuri osa orjuuden lakkauttamisesta oli sitä, että sit siinä alkoi kehittymään niin kuin teknologia, joka mahdollisti niin kuin polttomoottorin kehittyä sen muun. Et oliko se, että polttomoottori laitteisto lopettikin orjuuden, eikä niin kuin, että se kehitettiin sen takia, että jouduttiin luopumaan orjuudesta, vaan sitä käytettiin taas tällaisena niin kuin jonkinlaisena, että orjuus olisikin loppunut itsestäänkin sen takia, että saatiin toimivampi teknologia siihen, eikä tarvinnut enää käyttää ihmisiä. Mut siis lopputulos, siis, että kun se on semmoinen hieno idealistinen ajatus jostain, niin se ei välttämättä, siellä taustalla ei olekaan se idealistinen. Tavallisesti ihmiset ajattelee, että tämä on hieno. Niin. Mutta sitten, jos siellä olisi ollut, niin se olisi tehty hyvin se homma. Nythän kävi niin, että oikeasti kävi monelle orjalle todella huonosti. Joo, kyllä. Ja niille etelävaltioille kävi huonosti. Ne velkaantuisivat ihan älyttömästi. Eihän voi niin yhdestä järjestelmästä hypätä suoraan vaan toiseen ja olettaa. Kaikki menee ihan hyvin varmasti. Niin. Jos ajattelet tätä kokonaisuutta, niin ei se hirveän kauhean salaliittoteoria, että se on masinoitu ulkopuolelta, koska siinä on kaikki ne elementit. Että se tavallaan sä paat sen käyntiin, sä annat syöttejä ja sitten se loppu tapahtuu itsestään. No sitten mitä siinä tapahtui, mikä on aika jännä, miksi niin kun Englanti ja Ranska toimi yhdessä sattuneista syistä. Englantilaiset lähti
sotilaita Kanadaan ja Ranska lähetti Meksikoon. Ja Meksiko junaili tämmöisen niin kuin myönteisen tämmöisen näennäishallitsija Maximilian, joka sitten niin kuin mahdollisti sen, että kun oikea hetki tulee, niin ne puuttuu sotaan. Oli tarkoitus, että luodaan kaksi eri valtiota. Toinen olisi ollut Meksiko ja etelävaltio, ja toinen olisi ollut Pohjoisvaltio. Ja sittenhän se olisi ollut helpommin niin kuin hallittavissa, kun sulla on kaksi keskenään kilpailevaa sotivaa, jatkuvasti sotivaa. Niin kuin. Ja sitten niinhän olisi käynyt, että se sota olisi jatkunut ikuisesti niiden kahden välillä. Mut minkä takia se sota ei tullut? Ja tämä on aika jännä historian tapahtuma on se, että tsaari Aleksander II, johon sattuu olemaan omassa suvussa niin kuin siteet siinä mielessä, että mun isoäidin isä pelasti Aleksander II hengen. No. Kustaa jalo. Hullumpaa. Niin. Ja Aleksander II, joka siis oli Romanovit oli vihasuhteen Rothschildien kanssa. Niin hän lähetti laivastonsa toisen laivaston länsirannikolle ja toisen itärannikolle ja ilmoitti, että ne katkaisee kaiken englantilaisten ja ranskalaisten laivaliikenteen, jos ne puuttuu sotaan. Ja sen takia on olemassa edelleenkin niin kuin tietynlainen niin kuin veriside niin kuin tiettyjen yhdysvaltalaisten piirien ja venäläisten välillä, joka on aito. Siis se ei perustu mihinkään politiikkaan, vaan siis perustuu yhteiseen intressiin. Ja se yhteinen intressi on taistella sitä pankkivaltaa vastaan. Ja se pankkivalta on tällä hetkellä erittäin voimissaan. Se on ollut siitä lähtien, kun sisällissota käytiin, koska vaikka Fed perustettiin vasta 2013, niin se valta oli jo siellä. Se oli vain niin kuin ikään kuin jatkuma seuraava vaihe siitä. Mutta sitten tullaan Eurooppaan. Mutta itse asiassa tässä on oikeastaan kaksi, jos puhuu Suomen EU-taustasta ensin, koska sekin on aika jännä. Et silloin kun Suomen 90-luvun lama, niin mitä enemmän sitä tutkii, niin enemmän se alkaa vaikuttaa siltä, että se ei ollut suinkaan vahinko. Et aina, niin kun meillä annetaan kaksi, tai oikeastaan syyksi annetaan, että raha, finanssitalouden niin kun liian nopea vapauttaminen. Se on niin kun se syy, että ihmiset rupesi tuhlaamaan hullun lailla ja tuli kasinotalous. Ja sitten tuli kupla, joka puhkesi, ja se oli niin kuin se syy. Ja sitten Venäjän kauppa loppui. Mä olin itse asiassa aika sisällä siinä ihan siis operatiivisesti, politiikan kautta operatiivisesti, kun olin niin kuin vientiyrityksessä johtotehtävissä, joka siis yritys, joka vei 98% kaikesta. Ja se samainen yritys oli aikaisemmin ollut idän kaupassa todella vahva. Siis jopa niin kuin tässä Bartel-kaupassa niin kirjattu sinne niin kuin viralliseksi tuotteeksi, niin kuin kauppakumppaniksi. Se oli niin kuin osa sitä sopimusta, oli tämä mun firman kauppa. Niin mä tulin näkemään, tai ehdin nähdä se Venäjän kaupan romahduksen. Ei se kaatanut yritystä. Vaan sit luotiin ne uudet bisnekset Yhdysvaltoihin, Englantiin, jotka itse asiassa voi paljon paremman pohjan sitten toiminnalla kuin se aikanaan helppo Venäjän kauppa, mikä oli 70-luvulla huipussa. Että kaikki tuli niin kuin, vaatimukset ei ollut kovia, mutta hinnat oli hyvät ja volyymi oli suurta. Niin siitä muutettiin sitten todelliseen kilpailuyhteiskuntaan. Ja se vaihe, siis muuten olisi ollut ihan hyvä, mutta mikä on se todellinen syy, minkä takia Suomi romahti, on se, että me vapautettiin niin kuin rahamarkkinat, mutta samaan aikaan haluttiin vahva markan politiikkaa. Se vahva markan politiikka haluttiin sen takia, että markan ikään kuin, että siis jos
se olisi päästetty kellumaan se valuutta, niin markan arvo olisi laskenut. Ja sitten jotenkin sen ostoarvo ulkomailla olisi ollut huomattavasti pienempi. Mut nyt kun haluttiin niin kuin monemmat asiat, haluttiin halpaa lainaa ulkomailta matalalla korolla. Suomessa oli korkeammat korot, mutta jos sä otit ulkomaista lainaa, saat sitä tosi halvalla. Ja totta kai kaikki rupesi ottaa, ja poliitikot. Ja nyt se poliitikko, joka johti sitä, oli Mauno Koivisto. Hän ajoi niin kuin todella aggressiivisesti sitä politiikkaa, ja kaikkien piti, ihan niin kuin nykypäivänä, kun joku sanoo, että tämä on, sit kaikki laulaa sitä samaa laulua, jos sitten laula sitä, niin käy huonosti. Ja Pertti Voutilainen, josta tuli Kopin pääjohtaja myöhemmin, sekin on mielenkiintoista, että Pertti Voutilainen, siis oli kaksi pankkia siis, en tiedä muista tästä vielä, että oli Syppi ja Koppi, siis Suomen Yhdyspankki. Joo, Suomen Yhdyspankki oli siis vientiteollisuuden pankki, silloin teollisuustausta oli ihan selvä, eli kun sun vientiteollisuuden, ne puhuu devalvaation puolesta, ja itse asiassa markan kelluttamisesta myöhemmin, mutta devalvaation puolesta Koppi, jolla oli siis taas niin kuin suomalaiset rakennusliikkeet ja keskusliikkeet tai keskuskaupat, tai mikä nämä on keskusliikkeet, ja SOK:t ja K-ryhmittymä, mitä ne silloin olikaan, tai on edelleen, niin silloin selkeästi kotimainen raha, niin Kopp taas vastusti sitä. Ja nyt Voutilainen, josta tuli loppujen lopuksi Kopin pääjohtaja, niin hän oli siellä vientiteollisuudessa. Ja sen kuva vaan se, että hänet lähetettiin sitten teollisuuden puolesta puhumaan sitten Kopin pääkonttoriin, niin hänet heitettiin ulos. Se fyysisesti heitettiin ulos sieltä. Et niin tavallaan niin kuin ankaraa se vastustus oli. Ja mulla on semmoinen henkilökohtainen kokemus, koska mä niin kuin edustin sitä vientiteollisuutta ja koin sen tavallaan nahkos, koska mä näin, että tämä firma ei kauan pysy pystyssä. Ja sitten tämä Hangossa, niin kaikki yritykset oli, kaikki isot yritykset vientiteollisuutta. Ja Hanko edelleenkin on, mutta 89-luvulla oli siis todella merkittävä niin kuin vientikeskittymä. Ja suhteessa väkilukuun niin ehdottomasti Suomen suurin vientikeskittymä. Niin kokoomuksen johto tuli kesäretkelle Hankoon vuonna 91 kesäkuussa. Me oltiin siinä vaiheessa siinä tilanteessa, että talous, niin kun pörssi lähti laskuun jo 89 vuonna ja samoin asuntojen hinnat, kun se oli niin kun jatkuvaa, se jatkui vuoteen 93 asti, niin 91 ei vielä tajuttu, että mulla on katastrofissa. Mutta silloin meni jo niin kun huonosti. Ja tota niin, sitten tuli kokoomus tosiaan niin kun Hankoon kesäretkelle ja jostain syystä muut valittiin edustamaan sit niinku Hangon teollisuutta, pitää niinku teollisuuden puheenvuoron sitten kokoukseen. Ja tota, se oli vielä siellä samassa paikkaa, missä me, ei siinä saunassa, mutta siinä itse ravintolarakennus, missä tämä tilaisuus oli. Ja sitten se oletus oli, että mä kerron niinku miten Hangon teollisuuden menee ja mitä kaikkea tää valmistetaan. Niin kun mä olin nuori, itse varma, hyvin ärsyntynyt yritysjohtaja. Mä ajattelin, että käytä tilaisuut hyväksi. Ja mä pidin niille esittelemään Suomen talouden tilasta. Kerroin, koska devalvoidaan. Silloin mä en vielä tajunnut, että voitaisiin laittaa kellumaakin, mikä sitten tapahtui loppujen lopuksi. Ja sitten mä esitin, että mihin työttömyys tulee nousemaan ja mitä bruttokansantuotteelle tulee tapahtua. Ja se ennuste ulottui vuoteen 1996 asti. Ja ne kaikki toteutui just silleen. Ja se oli ihan itsestään selvää. Et siihen ei tarvinnut olla edes mikään profeetta, että pystyi niinku ennustamaan, pystyi laskemaan tavallaan niinku trendeistä, että miten nämä asiat menee. Ja mä en ollut ainut, kun Pekka Korpinen puhui joka paikasta tämmöistä sikasyklistä, joka on niinku ihan sama asia. Ja mä itse asiassa tutustunut Pekka Korpiseen myöhemmin, mutta vastaanotto oli siis kylmäävä. Ei kehdannut olla vihamielisiä, mutta ei sit paljon puuttunutkaan. Varmasti siitä puheesta ei ollut mitään hyötyä, koska ne uskoi niin vakaasti siihen
siihen tota niin, vahva markkapolitiikkaan, jonka taustalla oli Koiviston kuviot. Ja sitten seuraavan vuonnahan sit tuli Koiviston konklaavi, jossa tota niin, mikä on Suomen historiallisesti tyrmistyttävimpiä juttuja, että siinä niin, ohitettiin perustuslaki ja pankille annettiin vastuuvapaus, joka on edelleenkin voimassa, että pankit voittaa aina, jos niitä lähtee haastamaan. Ja ne voi rikkoa lakia. Se on ihan käsittämättä. Ja sen seurauksena 30 000 yrittäjää teki itsemurhan, koska ne ei ole vieläkään saanut oikeutta. Se on reilu. Se on reilu meininki. Mutta Mauno Saaren kirja Näkymätön käsi, joka kertoo 90-luvusta, niin mä luin sen uudestaan nyt. Siis se palautti mieleen niin monta muistoa. Ja se, että Suomi joutui lamaan, niin nyt kävi ilmi jopa se, että kun luet sitä Mauno Saaren kirjaa, että tarkoitus opettaa Suomen kansaa. Ei puhuttu miksi, mutta oli tarkoitus opettaa Suomen kansaa. Ei ehkä tajuttu sitä, että me itse asiassa jouduttiin sen kansainvälisen pankkipiirin valtaan. Koska Suomen, siis sitä ei taju miten syvälle. Meille kerrottiin koko ajan niin paljon valoisampaa kuvaa, että me vieläkään kerrottu, miten karmein se tilanne oli. Siis Suomi pelkaantui semmoista vauhtia, että jos rahanat oltaisiin vantu kiinni, niin Suomi olisi tuhoutunut muutamassa tunnissa. Siis me olisi, kaikki olisi mennyt kiinni. Ja vain näiden kansainvälisten pankkien armosta niin me selvittiin. Ja sitten se oli vielä niin kuin 95 vuonna toukokuussa, niin kansainväliset rahoittajat kysyivät, että miten me niin kun aiotaan selvitä tästä. Se tulee siinä Mauno Saaren kirjassa se päivämäärä ja hetki esiin. Ja sen jälkeen, juuri sen jälkeen me äänestettiin, ei siis kansa vielä äänestänyt, vaan eduskunta äänesti EU-jäsenyydestä. Ja sillä varmasti hyvin vahvasti ohjattiin äänestämään oikein. Mutta mielenkiintoista on se, että sen jälkeen kun eduskunta oli päättänyt, että liitytään, niin kaikki toimii niin kuin, että me ollaan jo liittynyt. Vaikka meille kansalle niin kuin esitettiin, että kansa äänestää, mutta se todellisuudessa, jos lopputulos oli toinen, enkä me tiedä lopputulos, mikä se oikein lopputulos olikaan. Mutta se oli, niin kuin sitä pidettiin jo niin kuin näennäisin. Se tulee sitä ei sanota suoraan, mutta sä luet sen, mitä poliitikot teki, niin rupesi jo kilpailemaan, että kenestä tulee komissaari ja kaikkea siitä. Hirveä peli alkoi. Komissaari, se on niin karmea. Ja kenestä kukaan lähtee. Neuvostoliiton ääniä. Niin. Mut se episodi EU:sta päättyy siihen äänestyspäivään. Se on, ja mä kaivon esiin Hesarin siltä päivältä, niin se Hesarin etusivu, koko iso etusivu, siinä on vauvan kuva, ja siinä ylhäällä lukee, että hyvää huomenta Suomi. Ja alla lukee, että tänään äänestämme tulevaisuudesta, ja sen alla kyllä. Ja sit, älkää sanoko ei vauvalle. Niin, mutta ajatelkaa, mitä mielikuva. Siis nyt puhutaan mediasta, jonka pitäisi niin kuin informoida, mutta sehän ei ollut ainut tapaus. Ja siinä jopa se lehden oikeassa kulmassa on, että ketkä on siinä takana. Siinä on niin kuin sanomayhtiö, Aamulehti ja Turun Sanomat. Ja ne oli varmaan sama kuva niissä kaikissa lehdissä. Median informoimisajasta on aika pitkä aika, kun se on tehnyt sitä viimeksi. Joo. Milloin se on? Ja siis siinä vaiheessa me oltaisiin vielä, koska Ruotsihan äänesti myös. Norja äänesti vastaan. Ja Tanska äänesti myös kyllä, mutta me oltaisiin vielä voitu jotenkin pitää itsenäisyydestä kiinni. Mutta sitten me metiin valitsemaan vielä euro. Ja siinä vaiheessa, kun se valittiin, niin ei silloin tajuttu sitä. Mutta me ollaan siinä tilanteessa nyt, että meidät ajetaan ikään kuin tämmöisiin sopimuksiin, missä me maksetaan muiden velkaa, mistä Tuomas Malinen niin puhuu kriittisesti. Mutta se, mitä hän ei sanonut, en tiedä, onko hän ajatellutkaan sitä, on se, että jos Suomi kävisi niin kuin yksinkertaisesti, haluaisi tehdä Finexit,
niin sen euron takia niin meidät voisi tuhota siis muutamassa tunnissa. Se, siis meidän pankkijärjestelmä menisi kaikki. Rahaa ei saisi. Mistä ulkomaan rahaliikenne loppuisi? Hetkessä meillä ei olisi riittävästi kykyä luoda omaa rahaa, siis ihan vaan fyysisesti, vaikka luotaisiin virtuaalirahaa, niin meillä ei olisi riittävästi koneistoa tehdä sitä nopeasti. Ja näin oli tapahtu Kreikalle. Ja sekin on mielenkiintoinen tarina, mä tuun kohta siihen. Mut mä ajattelin niin omia ajatuksia, niin mäkin ajattelin silloin, että en mä tajunnut sitä, että itse asiassa euro on siis tosi vaarallinen. Mm. Koska me ollaan pieni, me ollaan ihan siis hyppyheikki, me ei voida vaikuttaa mihinkään päätöksiin. Nyt me nähdään Ruotsista ja Tanskasta, että eihän ne ole kärsinyt ollenkaan. Niillä on kelluva valuutta, välillä se valuutta menee ylös, välillä alas, mutta ne on huomattavasti itsenäisempiä, plus että niiden talous on vähintään yhtä hyvin kasvanut kuin meillä. Norja, joka on täysin itsenäinen, niin, niillä on öljy, mutta joka tapauksessa niillä ei ole vientiteollisuutta sillä tavalla muuten kuin meillä on, että se ei ole ehkä niin riskaapeli, mutta... Mutta öljy on aika hyvä vienti. Se on aika hyvä toistaiseksi, joo. Sitä yritetään. Niin. Mutta se peli, mitä siellä taustalla, niin se oli todella, niin Suomessa oli todella julma, mutta se mitä niin kuin tapahtui sitten tämän viimeisen finanssikriisin, siis 2008 finanssikriisin yhteydessä, niin siinä niin kuin alkaa tulla esiin jo ne pelurit, että ketkä siellä taustalla on toiminut, että miten Kreikka päätyi niin vararikkoiseksi kuin se on, niin kukaanhan ne, Kreikka meni oikeastaan ihan ok silloin joskus 80-luvulla, kukaan ei oikeastaan laidannut kauheasti rahaa, koska ne ei pystynyt maksamaan, kukaan ei luottanut niihin, mutta ei toisaalta velkaantunutkaan ja asiat oli niin kuin suht mallillaan. Ja sitten yhtäkkiä, kun ne pääsi niin kuin EU-putkeen, niin sitten alkoi niin kuin velka juokseen. No mitä tapahtuu? Kreikka rupeaa velkaantumaan. Mm-hmm. Ja sitten EU:ssa oli semmoinen niin kuin kriittinen raja, kun 60% saa olla niin kuin valtion velkasuhteessa bruttokansantuotteeseen, niin Kreikassa se huiteli jo niin kuin lähelle 100. Ja sitten asetettiin semmoinen, niin kun euro rupesi lähestyä, Kreikka tarvitti ehdottomasti euron, koska se drakma oli siis ihan niin kuin täysin epäuskottava valuutta, niin sitten asetettiin semmoinen teoreettinen raja, että 100% sitä ei saa ylittää. Ja sitten jotenkin kummasti niin kun kävikin niin, että se 100% ei ylittynyt, oliko siellä jotain muitakin, aivan kaikki niin kun sopivasti niin kun pysyi rajoissa. No nyt tiedetään, että Goldman Sachs oli niitä neuvomassa siellä taustalla. Ja mitä siinä niin kun tehtiin, niin ensinnäkin ne keksi tämmöisen luovan kirjanpidon, että puolustusmenoja ei kirjattu ollenkaan, koska ne oli salaisia. Mutta kun ne oli salaisia, tarkoitti, että niitä ei ikään kuin ollutkaan. Ja ne kaikki vähennettiin, niin, siis niitä ei laskettu mukaan. Mm. Eli ikään kuin sä käytit rahaa ilman, kun niitä ei olisikaan. Ja se raha tuli jostain tyhjästä, että ei ollut olemassakaan. Ja sit ruvettiin siirtämään, siis johdannaisilla siirtämään maksuvelvoitteita tulevaisuuteen. Eli niitä ei ikään kuin ollutkaan, mutta sitten tiedetään varmuudella, että ne tulee korkojen kanssa tulevina vuosina. Ja tämä oli Goldman Sachsin tuotteet. Ja sitten niitä samaan ne konsultoi myöskin sit Italialle, toinen nykyinen niin kuin se todellinen niin kuin ongelmatapas Euroopassa. Goldman Sachs, jota kutsutaan myös vampyyreiksi. Sitten vihdoin ja viimein niin tultiin siihen tilanteeseen, EU tiesi koko ajan sen Kreikan peli. Siinä ei missään salassa tehnyt sitä. Mutta katsottiin läpi sormien, koska haluttiin, että ne tulee mukaan. Ja sitten EU-virkamiehet kirjoitti 2010, muistaakseni se on, löytyy EU-papereista raportin kaikesta tästä jutusta. Sitten nousi niin kuin hirveä häly, mutta ei sitten taas mitään rangaistuksia tullut. Ja sitten tuli todellakin niin kuin eurokriisi. Ja Papandreou oli silloin pääministeri ja Kreikka joutui tukeutuun EU:n hätäpakettiin.
missä sitten Suomikin tietenkin joutui kanssa maksumieheksi. Mutta siihen hätäpakettiin liittyi sitten todella rajuja tämmöisiä niin kuin säästöohjelmia ja kaikkea muuta. Mitä Papandreou tekee? Hän on kansanvalitsema pääministeri, jolla on kansan tuki, ja hän ajatteli, että tästä pitää äänestää sitten kansanäänestyksessä, koska se on radikaali, niin kuin, radikaali sopimus, missä Kreikka joutui väkisinkin kurimukseen. Toinen vaihtoehto on se, että Kreikka olisi eronnut EU:sta. Mm. Ja siinä tuli ilmi se, että Kreikka olisi tuhoutunut tunneessa, jos ei oltaisi niin kuin autettu. Ja Saksa oli mietti koko ajan sitä, että miten Kreikka pelastetaan, jos ne haluukin erota, että jos kansanäänestys päätyy eroamaan, että miten saadaan, niin kuin, kun ne ei pysty mitenkään painaa omaa valuuttaa ja Kreikan eurot käy saman tien arvottomiksi, että miten se niin kuin, ja sitten toisaalta taas toinen leiri Ranskassa, niin mietti vaan, että miten ne kostaa tämän homman. Hmm. Ja mitä tapahtui? Siis se on ihan uskomaton se ketjureaktio siinä. Niin oli tulossa G8-kokous Cannesissa Ranskassa. Ja oli just tämä päätös tehty ja käynyt ilmi, että nyt tämä Papandreou järjestääkin kansanäänestyksen. Sarkozy, joka oli silloin Ranskan presidentti, niin kutsui koko hätäkokouksen Élysée-palatsiin. Ja siinä hätäkokouksessa oli mukana, siis siinä kutsuttiin Papandreou, ja siellä oli Merkel, siellä oli Barroso, joka oli EU-presidentti, ja sitten oli Kreikan valtiovarainministeri, ketä se, mutta ei ollut koko EU-porukkaa. Mm. Ja Financial Times kirjoitti siitä, sisäpiirien kautta saanut niin kuin kuvauksen siitä kokouksessa, niin kutsui sitä Full Sarkozy. Kun mä oon ollut ranskalaisessa yhtiössä 13 vuotta töissä, tämä sama firma, missä mä oon ollut, mutta se kuuluu ranskalaiseen konserniin, niin mä oon ollut semmoisessa kokouksessa, mä en osaa hyvin kuvitella, mitä se on, ja se haukku, kun ne ei koskaan kuullutkaan sitä, mutta se on just ranskalainen tapa. Sä nöyrytät pelkästään sillä sun asemallas. Totaalisesti. Papandreou kuulemma se oli niin kuin luuhistunut, siis henkisesti luuhistunut. Ei pystynyt niin kuin enää puolustautumaan. Ja sitten Barroso oli soittanut Kreikkaan omille kontakteilleen ja sitten ilmoitti tälle valtiovarainministerille, että tätä kansanäänestystä ei tulla järjestämään, joka on siis täysin demokraattinen. Sulla on siinä Kreikan ylin niin kuin päättäjä ja nämä vieressä EU-presidentti ja sitten tämän presidentti, tai se pääministeri alainen, eli valtiovarainministeri, niin ne rupeaa jo siinä pöydässä keskustelemaan nimistä, kenestä tulee uusi pääministeri. Ja tämä Papandreou oli niin pois tolaltaan, että hän ei tajunnut koko jutusta mitään. Hän oli kuulemma lentokoneessa vielä sanonut tälle omalle valtiovarainministerille, että hyvinhän tämä meni. Ja nukkunut sen koko lennon. Ja valtiovarainministeri jo niin kuin suunnitteli, että miten hän tämän niin kuin junalee. 2 päivää myöhemmin Papandreou sai potkut. 5 päivää myöhemmin ne valitsi toistepäin, mutta kansanäänestys peruttiin. Hmm. Sitten tulee G8-kokous. Ja tämä on vieläkin mielenkiintoisempi. Eli 2 päivää myöhemmin alkoi G8-kokous. Eli sinne tuli siis kaikki maailman johtavat talousvaltiot. Ja sitten se kokouksen viimeisellä päivänä perjantaina, mikäs päivämäärä, se oli nyt puhutaan vuodesta 2011 lokakuun joku 15 päivä, jotain semmoista. Niin 21.30 illalla, perjantai-iltana, järjestetään kokous. Niin tästäkin mulla on kokemuksia, että miten järjestetään just viikonlopun alla kriittisen kokouksen. Kaikki ajattelee, että nyt pitää lähteä kotiin. Mm. Me itse asiassa tehtiin sama juttu yhdellä ranskalaisessa, kun me neuvoteltiin sitä MBOsta, meidän firman ostamisesta, niin me järjestettiin sama juttu, että ranskalainen neuvottelija tuli kiire kotiin kauhean paineiden alla. Mutta joka tapauksessa 20.30 oli kokous,
joka järjestettiin pienessä kokoushuoneessa, siellä samassa konferenssikeskuksessa. Pieni kokoushuone, sekin on tarkoin valittu. Sulla on todella ahdistunut ilmapiiri, kun sulla ei ole sitä, se on todella niin kuin tiivis. Ja siinä on varmaan myöskin se henkinen elementti, että sulla on ne vihamiehet on lähellä, sä tunnet sen ilmapiirin. Tiedättekö, kuka sitä kokousta johti? Nyt puhutaan EU:n eurokriisistä, jossa on tärkeimmät EU-johtajat keskustelemassa eurokriisistä. Ei enää pelkästään Kreikasta, vaan koko Euroopasta. Kuka johtaa sitä kokousta? Ei ole vain niin kuin sihteerinä, vaan johtaa sitä omalla agendalla. Ei ole tullut mieleen ketään. Barack Obama. Ei olisi tullut mieleen kyllä. Niin, eikä tullut niille kenenkään muullekaan. Se, kaikki oli ihan huuli pyöränä, että miten tämä tälleen on. Sarkozy ja Obama, siis Sarkozy oli järjestänyt sen. Ne oli niin kuin Merkeliä vastassa, ja siellä oli kuulemma todella vihamielinen ilmapiiri, ja se on ainut kerta, kun Merkel on itkenyt, ainakaan julkisesti. Hän oli niin kuin parahtanut itkuun ja sanonut, että tämä on ihan väärin, että hän ei suostu tekemään itsemurhaa. Nämä sanat tuli, mutta saksaksi tietysti, ja sitten sanoiko se englanniksi samat, mutta tota niin, ja se, mistä siinä keskusteltiin, ei siitä Financial Timesin artikkelista käy ilmi, mutta se käy ilmi uutisista jälkeenpäin, koska mä satuin seuraamaan hyvin tarkkaa sen ajan kulkua. Nimittäin 2 viikkoa sen kokouksen jälkeen, vajaa 2 viikkoa sen jälkeen, niin Saksan valtion velkakirjat lakkas myymästä. Kokonaan. Eli Saksan valtion tulot, siis johtava taloudellisesti vahvimmassa tilassa, se ainut niin kuin ankkuri, mikä meillä oli Euroopassa, niin kukaan ei halunnutkaan yhtäkkiä lainata rahaa Saksalle. Ja sulla tuli yhtäkkiä kassakriisi tuollaisessa tilanteessa. Miten se on mahdollista? No sitä voi kysyä, ja mitä tapahtuu siitä 2 päivän päästä, muistaakseni mutta siis todella niin kuin nopeasti sen jälkeen. Merkel tulee uutisissa ulos ja sanoo, että tota niin, me aiomme luoda Euroopan finanssiunioni. Ja sitten taas rupesi velkakirjat viimein. Mutta se oli niinku ensimmäinen askel. Sitten piti vielä myydä niinku se, että keskuspankki voisi ostaa suoraan valtioiden velkakirjoja. Myöhemmin se on mennyt siihen, että ne voisi ostaa suoraan yritysten velkakirjoja. Eli siis ruvetaan painaa tyhjästä. Saksa on koko ajan vastustanut, ja Saksassa on isot voimat edelleen, jotka vastustaa sitä. Mutta kuinka ollakaan, Euroopan keskuspankkiin saksalainen pääjohtaja vaihtuu, tilalle tulee Draghi, joka sattumalta on Goldman Sachsin edustaja. Siis Goldman Sachs historia, joka nyt sattuu olemaan Italian pääministeri, sama tyyppi. Barroso, joka järjesti uuden pääministerin Kreikkaan, mihin meni duuniin. Goldman Sachsiin. Mutta Merkelin ei saanut käännytetty muuten, kun se oli edelleenkin vastahankos, niin sitten keksi uuden taktiikan. Saksassa oli semmoinen hyvin pätevä nuori talousmies, johon Merkel luotti. Ne rupesikin lahjoa sitten. Ja sitten ne järkkäsi ranskalaisen saman ikäisen, saman koulukunnan kaverin, joka rupesi tekemään niin kuin yhdessä työtä. Ja ne sai loppujen lopuksi Merkelin uskomaan, että kyllä keskuspankki pitää ostaa myös kaikkien valtioiden velkakirjoja. Eli siis mennään ihan niin kuin, mennään siihen tilanteeseen, että tosiaan siis rahasta tuli täysin niin kuin fiat, että silloin että eurolla ei ole enää mitään pohjaa. Mitä tapahtui näille 2 kaverille? Mä en muista enää Applebaum tai joku, mikä se ei silti. Mä en muista sen nimeä, mutta hän meni Lazard investointitaloon, joka on siis kuuluisa käärmeenpesä. Oli vielä nyt BlackRock taitaa olla iso. Lazard oli aikanaan siis johtava investointipankki. Ja sitten toinen ranskalainen kaveri meni BISiin, eli keskuspankkiin. Eli se vanha Rothschildin kaava, että kun
kun tota, niin olet yhteistyökykyinen politiikassa, niin pärjät bisneksessä. Mm. Tai sitten kutsutaan sokoksen oviksi, että toisesta puolesta sisään, toisesta ulos ja takaisin sisään. Niin nyt me ollaan siinä tilanteessa, että euro on niinku ihan ajelehtimassa ja tota, niin nyt seuraavaksi sitten niinku ruvetaan jakamaan suokuokalla rahaa niille velkaantuneille. Ja se Italia on, niin tähän liittyy muuten siihen samaan kokoukseen, missä Obama oli paikalla, niin, niin siellä oli myöskin Silvio Berlusconi, kaikkien ihailema suuri italian sankari. Mutta täytyy muistaa, että hän oli siis kuitenkin Italian kanssa valitsema. Mm-hmm. Mitä Berlusconi teki ihan siis Italian kannalta niin kuin viisaan päätöksen? Hän ei suostunut ottaa IMF:n apupaketti, joka oli 80 miljardia euroa, ihan peanuts niin kuin Italian budjetin kanssa. Mutta siinä olisi sisältynyt suuri niin kuin tämmöinen syynäysmekanismi, että ne olisi niin kuin joutunut niin kuin ohjattavaksi. Hän ei suostunut siihen, niin mitä tapahtui sen Obama-kokouksen jälkeen 2 päivää myöhemmin, Berlusconi sai kenkään ja tuli uusi. Ei sekään ollut mitään sattumaa. Ja sitten sen jälkeen Italiakin joutui ohjaukseen. Ja nyt tässä tilanteessa on ihan saa, puhutaan edelleen, Kreikka oli pelkästään se miina, mihin mentiin. Mutta Italia oli se, koska Italia on niin suuri, että euro menee, siis Eurooppa menee siinä mukana, jos Italia menee. Ja ne yrittää väkisin pelastaa Italiaa kaikkien muiden pusseista. Ja nyt on ihan saa edelleen, ei se tilanne mihinkään katsoa. Italia ei yritäkään niin kuin maksaa velkoja. Ja nyt tässä koronasta tulee vielä semmoinen mielenkiintoinen yhteys, että ne valtiot, joissa niin sanotusti korona on aiheuttanut suurinta tuhoa, niin ne saa korvaukset suurimman osan kakusta. Suomella on mennyt niin hyvin, että me maksetaan, mutta me ei saada juuri mitään. Ja sekin, mitä me saadaan, niin laitetaan johonkin vihreään teknologiaan. Niin nolla neljän miljoonasosan. Niin. Hiilidioksidia vähentämiseen. Mikä hemmetin elvytys se on, miten se niinku auttaa suomalaisia oikeasti. Siis mä ymmärrän, että se voi olla hyvä bisnes, niin kuin vihreä teknologia, mutta et sä tolleen auta Suomea. Siis. Ja tämä on, niinku, mikä lähti tämä kehitys siitä Mauno Koivista, eikä hän varmaan tajunnut sitä. Mut se mies, joka niinku on sodassa ollut kaukopartiomiehenä, pannut henkensä likoon, niin missä vaiheessa hän rupesi niinku myymään Suomeen? Ja tajusko hän edes, että hän oli myymässä? Mutta hän oli jossain vaiheessa Suomen Pankin pääjohtaja, varmaan siinä vaiheessa sotkeutunut näihin kuvioihin. Ja se täytyy niin kuin sit toisaalta antaa näiden synninpäästöksen näille poliitikoille, että mehän ei tiedetä, miten kova peli siellä taustalla, millä ne kiristää. Et jos Suomelle annetaan vaihtoehdoksi, että joko teette nämä jutut tai sitten sitten niin kuin Suomi romahtaa muutamassa tunnissa, koska ne voi tehdä sen. Panee rahat aina kiinni ja sitten pankkiliikenteen kiinni. Ja aina löytyy siihen varmaan liittyy kaikki tämä niin kuin maatalouden alasajo ja omavaraisuuden sillä lailla alasajo. Sitten, niin sitten, koska jos on toimiva maaseutu, toimiva omavaraisuus, niin ei pystytä silloin selvitään vaikka niin. Vaikka pistettäisikin ulkoa. Mutta jos me ajatellaan tätä maailman tilannetta, niin ei ole olemassa semmoista mahdollisuutta, että Suomessa olisi yhtään semmoista politiikkoa, joka voisi tämän maan pelastaa. Sen takia, että jos semmoinen politiikko olisi, niin se erotettaisiin. Jos se onnistus säilyy siinä, niin se ei säilyisi hengissä. Niin on käynyt, niin käy nykymaailmassa, että ihmisillä on yllättävän herkästi tulee sitten sydänkohtauksia tai sitten ne hirttää itsensä ovenkahvaa. Ja se on muuten jännä, että kun ei tiedetä niin kuin kaikkea, mitä taustalla tapahtuu. Vuonna 2017 tapahtui käsittämätön pankkiirien itsemurha-aalto. Se on ihan, siis niin ruvettiin laskea niin kuin sormissa. Eikö Yle ei uutisannut sitä? Ei, minä en tiedä. Niin jotainhan siellä taustalla tapahtui. Se on paat oma henkensä liko ja se henki ei Suomi pysty suojelemaan niin kuin ketään semmoista, joka niin kuin oikeasti valitaan kohteeksi. Ennemmin sä sitten erot. Tai sut erotetaan.
Ja sen takia ainut tapa, millä Suomi voisi mun käsittääkseni irrota eurosta, on, ja nyt ei tarvitse Euroopasta irrota, pitää vaan päästä eurosta vapaaksi. Tai kaivataan sellainen iso oja, niin kuin rajoja pentiin. Siihen tarvitaan pelimiestä, siis siihen tarvitaan niinku väyrystä, tai mä en tarkoita, että väyrystä pitäisi tulla, mutta semmoinen, joka on niinku tottunut tähän peliin. Mm. Ja joku semmoinen, joka on tarpeeksi älykäs, ja tarpeeksi ovela ja tarpeeksi isänmaallinen. Ja, eikö siihen tarvittaisi valistunutta kansaa ennen? Joo, mutta se on vaarassa tällä hetkellä, että se kosto tulee. Meidän pitää niinku olla sitten valmiina kestää se kosto, joka voi olla todella rankka. Mutta toinen vaihtoehto on se, että EU haluaa, että Suomi eroaa. Ja miten se voi haluta, on se, että me ollaan esteenä jollekin päätökselle, ja sitten meillä on valmiina tie siihen, että miten me niin kun hoidetaan ne hommat. Ja me tehtiin itse asiassa meidän MBO-kaupassa just näin. Mä kerroin siitä, että miten ranskalaiset järjestetään semmoisen todella niin kuin painostavan kokouksen. Me oltiin kerran kutsuttuja Lontoon lentokentän hotelliin, todella nuhjune ympäristö ja pieni kokoushuone. Meillä oli annettu joku, me piti raportoida bisneksen, se oli ihan hyvät, meidän tulokset oli ihan hyvät, mutta meidät haukuttiin siis niin maan rakoon, niin aggressiivisesti, että yksi ranskalainen, joka ei ollut, niin kuin, joka oli kakkosmies tai jotain, mutta vähän niin kuin semmoinen virkamiestyyppinen, hän tuli niin kuin pyytää anteeksi meiltä. Hän sanoi, että ei ollut ihan oikein. Ja sitten kun me oltiin lentokentän baarissa sen jälkeen, niin sitten tuli toisen tehtaan edustaja ja sanoi, että tietysti, että teitä jotain sulkea. Ja sille vähän niin kuin, että otetaan teidän bisnekset. No mehän tiedettiin se. Meillä oli tiedosteltu se asia. Me oltiin jopa saatu käsiin semmoisen konsultointiyhtiön strateginen suunnitelma, mikä on mukaan loistava. Ne oli piirtänyt ympyrän Pariisista, että tämän sisälle kaikkea mitään mahtuu. Ja mitä siinä loppujen lopuksi kävi? Se on niin uskomaton juttu, että me saatiin ostaa se firma. Ne luuli, että ne ei myynyt meille mitään. Se on ihan käsittämät juttu, miten se onnistui. Mutta nyt meni ja sulki Euroopan parhaiten kannattavan isomman tehtaan Saksassa. Sen sijaan, että ne olisi sulkenut meidät, niin se sulki tehtaan Saksassa. Ja kaikki tämä niin kuin perustui siihen, että me alettiin syöttää sitä ajatusta. Silleen niin kuin vähän sinne tänne ja sitten ne keksii se itse. Sitten siitä tuli loistava idea. Mm. Ja tämä on niin kuin se, mitä Suomen pitäisi tehdä. Et ensin pitää olla se strategia. Me pitää olla semmoinen johtaja, joka on riittävän fiksu, vahva, joka ei tuo esiin sitä, mutta alkaa tehdä sitä. Tyyli Kekkonen olisi varmaan pelannut sen pelin oikein. Vaikka ei niin kuin ehkä kaikessa asiassa niin hyvä, mutta hän pelasi venäläisten kanssa sitä samaa peliä tosi hyvin. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, mä en usko, että Euroopassa on olemassa mitään voimaa, joka sen pystyy. Toinen on se, että Yhdysvalloissa syntyy se kapina, koska siellä on pankkivalta ihan samalla tavalla, se sama taho. Se ei ole vaan Goldman Sachs, Goldman Sachs on yksi, se on vaan niiden niin kuin torpedo tavallaan. Nyt se on alkanut olla uusiakin jo, mutta se taho, joka Andrew Jackson, joka tyyliin, mutta se ei voi kuorma yksin sitä tehdä. Se pitää olla oikeasti laajempi voima taustalla. Ja sitä kautta sit voi lähteä, että Suomi voi lähteä tukeutumaan johonkin muuhun tahoon kuin EU-byrokraatteihin. Ja olen ihan varma, että Saksassa nousisi ihan sama voima. Mm. Italiasta en tiedä, koska ne on niin riippuvaisia kaikkien muiden rahoista. Ja Italiassa sitä paitsi on maailman kolmanneksi suurin kultavaranto, että ne voisi myydä sen sijaan, että käyttää meidän rahoja. Niin. Mut se, että kyllä mä jotenkin luulen, että Saksassa, vaikka nyt onkin niin kuin
joutunut siihen samaan putkeen. Merkel on ihan selvästi niin kuin antanut periksi tai joutunut kiristetyksi. Niin kuin joutuikin, mutta enemmänkin, koska hän on nyt tämän koronakin politiikan aktiivinen ajaja. Mutta siellä on taustalla ihan varmasti niitä, jotka ei hyväksy tätä, koska siellä on pitkät perinteet tätä samaa vastaan, kun on nähnyt sen Saksan luhistumisen ensimmäisen maailmansodan jälkeen ja se hyperinflaatio ja kaikki muut. Meidän pitää perustaa poliitikkojen veljeskunta, johon koulutetaan sellaisia janitsaarityyppisestä sellaisia perheettömiä. Niin, se, se edellyttää, että saa... Kovia tota, miehiä kasvattaa ihan pienestä pitäen. Mutta se oli... he pelastaa sen. Tietysti muuten, miten babylonialaiset vallotti Rooman. Oletko sitten kuullut koskaan, että babylonialaiset olisivat vallottaneet Rooman? Jotenkin sitä, varmaan aika silleen salakavalasti. Niin. Siis se on aika jännä juttu, että kun Rooman parhaat miehet lähti sotimaan, ja nehän lähti, koska se oli kunniallinen homma ja se oli arvostettu homma, ne oli 20 vuotta siellä. Niin, ne oli 20 vuotta siellä. Ja tota, niin, ketä oli ne miehet, jotka oli Roomassa? Ne oli orja, mistä ne oli? Babyloniasta. Ja Roomassa oli sit tehtiin se aika liberaalit lait, että ne olikin aika vapaita. Miehistä oli pulaa. Ja miehistä oli pulaa, ne pääsivät jopa senaattiin. Siis senaatissa oli siis orja taustainen ihminen. Ja nehän rupesi lisääntymään. Ja se näkyy, kun mä muista kuka sen teki tutkimuksen, rupesi tutkimaan niin kuin hautausmaiden nimiä ja tota niin. Yhteys löytyy. Se väestö ei olekaan enää alkuperäistä italialaista, koska ne kuoli siellä rintamalla. Tai kun ne tuli takaisin, ne oli jo vanhoja miehiä. Rooma-kysymys me tullaan varmaan joskus käsittelemään. Se on yksi mielenkiintoinen. Monta vaihetta. Tässäkö mä välillä syö? Ehkä me ollaanko me tältä? Olipa huikea. Eikä tässä. Aika kova nälkä.